Harjanarun toisen pään kiinnitykseen mä käytän itse truckersitchiä. Eli kierretään tää loppunaru puu ympäri. Otetaan noin 0,5 metrin päästä tästä narusta kiinni ja pyöräytetään tähän vetosolomu tai silimukka. Näin. Sitten tämä narun pää, mikä kiertää tämän puu, niin vetää se täältä silimukan läpi. Näin. Nyt meillä on trucker hitch. Tällä me pystytään kiristämään tätä harjanarua tähän puuhun päin. Sitten kun se on sopivan kirjällä, niin otetaan tästä näin kiinni ja tehdään tänne vetosolomu tänne naruun. Niin tää pääsee löystymään tämä meidän harjanaru. Näin. Näin meillä on nopeasti purettava solomu täällä ja saa harjanaru viettyä tähän kirjalle. Ja se saa purettua näin.